tulemast reisilaev Silja Euroopa pardale. Palume teie tähelepanu, sest järgneb teadaanne ohutusest reisijatele. Häiresignaal koosneb seitsmest lühikesest ja ühest pikast signaalist. Seda signaali antakse laeva häirekelladega. Kuuldes signaali peavad reisijad viivitamatult minema lähimasse kogunemiskohta 6. ja 7. tekil. Võimalusel riietuge soojalt. Päästevestid asuvad kogunemiskohtades. Päästevestide selgapanemise juhised leiate kajutitest ja välistekilt. Tähelepanu! Iga kajuti ukse siseküljel on skeem, mis näitab, kus asub lähim väljapääs. Tulekahju korral suletakse laeva tulekindlad uksed. Kui ruum on suitsu täis, siis võimalusel vältige selle läbimist. Hoidke end võimalikult põranda ligi. Jälgides rohelist valgusriba ja suunavaid nooli, liikuge lähima väljapääsuni. Jälgige meeskonna korraldusi. Lõpetuseks tuleohutusest. Kajutites on suitsetamine keelatud. Suitsetamine on lubatud ainult välistekkidel ja vastavalt märgistatud kohtades. Ärge kunagi visake sigareti paberikorvi. Kasutage ainult spetsiaalseid tuhadoose, mis asuvad välistekkidel. Kui keegi soovib saada rohkem informatsiooni laeva päästevarustuse kohta, siis on laeva meeskond meeleldi nõus teid igakülgselt abistama. Täname tähelepanu eest ja soovime teile meeldivat reisi. Tervetuloa MS Silja Euroopalle. Kehotamme teitä kuuntelemaan tämän turvallisuuteen liittyvän tiedotteen. Mahdollisessa hätätilanteessa kuulette laivan kaiuttimista ja kelloista toistuvan yleishälytyksen, joka koostuu 7 lyhyestä äänimerkistä sekä niitä seuraavasta 1 pitkästä äänimerkistä. Kuullessanne yleishälytyksen, siirtykää välittömästi kansien 6 ja 7 kokoontumisasemille. Pelastusliivit sijaitsevat kokoontumisasemilla ja niiden pukeutumisohjeet löytyvät hyteistä sekä ulkokansilta. Huomio! Hyteissänne on oven sisäpuolella evakuointikaavio, mihin on merkitty kokoontumisasemanne ja mikä on nopea reitti sinne. Mahdollisen tulipalon sattuessa laivan palo-ovet sulkeutuvat. Yrittäkää välttää tiloja, joissa on savua, ja pysykää mahdollisimman matalalla. Seuratkaa vihreää valonauhaa ja suuntanuolia siirtyessänne kokoontumisasemille. Noudattakaa aina miehistön antamia ohjeita. Haluamme vielä muistuttaa, että hyteissä tupakointi on ehdottomasti kielletty. Tupakointi on sallittu ainoastaan ulkokansilla sekä sille erikseen osoitetuissa tiloissa. Palavia savukkeita ei saa heittää roskakoreihin eikä laitojen yli, vaan ne tulee sammuttaa tukkakuppeihin. MS Silja Euroopan miehistö vastaa mielellään turvallisuuteen liittyvissä kysymyksissä. Kiitämme teitä huomiostanne ja toivotamme teille miellyttävää merimatkaa. Welcome on board MS Silja Europa. We kindly ask for your attention, for this is a message about the safety on board. The general safety alarm consists of 7 short and 1 long signal given by the ship's alarm bells. When the alarm sounds, go immediately to the nearest assembly station of deck 6 and 7. Dress warmly if possible. Follow instructions given by the crew. Life jackets are stored at the assembly stations. You can find instructions for life jackets in the cabins and on the open decks. Attention! There is a plan on the inside of every cabin door with the directions to the nearest exit. If there is a fire on board, the ship's fire doors will be closed. If there is a smoke-filled area, avoid passing through it. Crouch down and keep close to the floor. Follow the lighted green stripe and pointed arrows that lead you to the nearest exit. Follow instructions given by the crew. Finally, a few words about fire safety on board. Never smoke in cabins. Smoking is allowed on the open decks and the specially designated smoking areas. Never throw a cigarette overboard or into waste paper baskets. Never throw a cigarette overboard or into waste paper baskets. Use the special ashtrays on the open decks. If you want more information about ship's life-saving equipment, the crew will be glad to assist you. Thank you for your attention and we wish you a pleasant voyage.